No niin, nyt voin sanoa, että oikein hyvää iltaa ja... No niin, nyt sitten voin sanoa, että oli kyllä hyvä peli tää. Tämä oli hyvä peli, loistava, 5/5. Se on nyt pelattu läpi, tämä pelattiin ihan näppärästi läpi. Tossa tuli jo pelattua aika muhkeasti, mä katsoin kelloa jossakin, että kello olisi ollut 9 ja nyt se on jo ton verran, että siinä tuli pelattua ja... Tossa menee lopputekstejä, että siinä nyt menee lopputekstit, menee siinä, se on pelattu läpi. Eli nyt se on saatu sitten sekin peli pelattua läpi, että voidaan sitä alkaa keskittyä johonkin muuhun peliin sitten joskus myöhemmin. Ja tätä mä en ole vielä aloittanut pelaan, testannut vaan tota Steamin kautta tätä peliä pikkusen, mutta en ole pelannut vielä PS3-versiota ollenkaan. Ja... Tätä pelattiin kaverin kanssa pikkusen matkaa alusta, en oo pelannut en oo paljon pelannut. Tätä on pelannut vähän matkaa alusta, en oo hirveästi pelannut tätä. Ja tämmöstä. Kyllä suosittelen kaikille näille, jotka tykkää tällaisesta hyvästä strategiapelistä ja tällaisesta, niin kun mennään eteenpäin, hyvä tarina, niin ne, jotka tykkää, niin suosittelen pelaamaan tällaista peliä. On kyllä niin hyvä peli, että nyt mä pääsin pelaamaan tätä, kun tätä joku... Tässä sanotaan, että yksinoikeudella PlayStation, eli PS3 yksinoikeudella on kyllä niin hyvä peli, että huhhuh. Ei pelit voi tosta enää parantua melkein, että kyllä voi nyt suosittelen pelaamaan. Joo. Ja pikkusen omituinen olo, kun on viikset leikkasin. Tuntuu, että on alaston olo. Ja tämmöstä. Joo, ei tässä sen kummempaa. Parta nyt pysyy vielä, kun tää on se suoja. Ei muuta kuin kaikille oikein hyvät sunnuntait ja tämmöstä. Meitsi jatkaa ehkä tästä vielä muutaman ehkä ihmemiesjakson kattelemista neljännestä tuotantokaudesta ihmemiestä. Kolmonen on katsottu ja tällaista. Ja sitten jos joku ihmetteli, että mä en muista mikä se joku kysymys, että ei sitä kiinnosta mikään muu kuin syöminen ja pelaaminen. Ensin ykkösenä mua kiinnostaa videoiden teko, kakkosena kiinnostaa valokuvaus ja kolmantena tulevat sitten varastotyöt. Siinä on kolmen kärki, mikä tällä hetkellä kiinnostaa. Jos joku sitä haluaa tietää, niin se on siinä. Ei siitä sen kummempaa, mä jatkan tästä ja jatkakaa te mitä jatkatte ja näihin. Voin sanoa, että näihin kuviin, näihin tunnelmiin, täältä, tähän.